No niin, hyvää päivää rakkaat katsojat. Tähän mä Jore rupes rillaamaan tossa jotain naudanlihapihviä ja kaiken näköistä. Nyt jotain kilperiä. On sillä vähän tuollaista sänkeä tossa päässyt, mutta rilli on tuolla noin, niin tota... Rilli on kuuma. Kansi päällä ja siellä on läskiä. Tuo kuva läskiä. Kannen alla. Siellä on läskiä niin paljon, että tota noin, siinä on kaiken maailman kebabvarrasta ja naudanlihapihviä ja... No, mutta härälihaa. Ei kun härälihaa, niin olikin jo, ei mitään paskaa syödä. Ei, todellakaan, on tää no, mutta että tota noin, niin... No, tällaista rillausta, kesä on kiva. Niin. Aurinko paistaa ja... Eikä hyttysetkään nyt haittaa. Niin, ja Joren naamakin on niin iloinen, että... No niin, hyvinkin iloinen. Vaikka partakin kasvaa, mutta no, kun ei ole ehtinyt vielä ajelemaan. No ei ole ehtinyt, ei saatana... Niin, täytyy nyt katsoa sitten jossain vaiheessa. Se on saatana... Pöylä, joo, vetelee. Joo. Se vaatis vähän niinku lämmintä vettä tähän turpaan. Joo, mut kun ei meillä tuu lämmintä vettä taloon saatana ei, ollenkaan. Ei tuu. Mutta niin tota noin, ihmetellään, syödään makkaroita ja lihoja ja tälleen. No niin, näin. Morjens. Kuvi.